Moi. Lisää nyt. Tulee. Sitten ei kumminkaan tule. Nyt tulee videota. No niin. Oi tuli. Oho. Tuli just kuule keskellä videota. Lisää vaan. No niin just videota. Lisää. No niin taas. Lisää. Lisää itää. No niin. Vielä. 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 Oh. Kyllä nyt te saa semmosia videoita. Tulee muuten meille Oi. kohdilla. Aivan ihanaa. Mäkin jo säikähin tota. Toi oli kyllä niin paha. Se oli... Vitsi, mahtavaa videota. Joo. Pakko kuvata, kun on tällä. Tästä pystyy kuvaamaan. Tällä tulee päivässä. Niin. Ei tää niin paha oo, kun silloin yöllä olisi. Joo. Joo. Se oli ihan järkeä. En oo koskaan ennen nähnyt sen. Minäkin Koko ajan vaan oli. kato tietokonetta pois täältä ja televisioon kyllä vähän huomasin, niin kuin en just en ole kerennyt uloskaan. Tuli video. Joo. Kallioissa. Tuolla aina se on kova jyske tuolla kallioissa. Joo. Asut sä yksin? Tää poika tuli nyt, kun se lähtee Taimaaseen, niin kuin muu on kämpä pois. Joo.